Pitikö mun lähteä tästä? Eli mikä se yrtti on sitten? Eli se on joko luonnonvarainen tai viljelty. Niin vähän nykyään paljon viljelläänkin näitä ihan meidän luonnonvaraisenkin yrttejä. Mutta siellä on tosi monta osaa eri kasveista, voi käyttää eri aineita. Usein nämä juuret on tosi voimakkaita, paljon voimakkaampia usein kuin nuo lehdet. Ja nythän on kohta juurien keruu aika keväällä. Mutta mennään eteenpäin. Joo, tässä on sitten se keruujuttu, että kun omalta puutarhasta saa tietysti kerätä ihan mielimäärin, mutta että missä yleensä muualla saa, niin näitä ruohomaisia kasveja saa kerätä, marjoja ja kukkia, luonnon kukkia ja sieniä. Mutta että mitään, mistäks makku vielä eteenpäin? Mitä ei saa sitten kerätä, niin on ottaa puuta kasvavasta tai jopa kaadetusta puusta. Ja kasvavasta puusta ei saisi ottaa siis mitään toisen maalta ilman lupaa. Sammaljäkälä ja turve on myöskin. Ja sitten tämmöinen ruohon niittäminen, että jos oikein nokkosta menee niittää jonkun maalta niittämällä, niin sitä ei saisi tehdä, että saa kerätä omaan käyttöön. Mutta lupa niihin tarvitsisi kysyä. Ja tietysti jos näkee jossain pellolla niityllä ihanan nokkosjutun, niin täytyisi ensin selvittää maanomistajalta myös se, että onko siellä käytetty lannoitteita. Ja sitten vielä ei ihan läheltä maantietä ja kaatopaikat ja navetat ja tämmöiset, niin niiden läheltä ei kannata kerätä. Ja eteenpäin. Ja kerätään ilmavan koriin ja sitten mahdollisimman pian laitetaan kuivumaan. Ja on sitten tässä on nyt tulossa sitten muutama niitä yrttejä semmoisia, mitä mä ajattelin, mitä te voisitte, varmaan tiedettäkin paljon niistä jo, mutta otin muutaman sitten sinne lopuksi, että tässä on tätä yleistä alussa. Että joo, eteenpäin. Mutta yrittäkin lukea, kun mä vähän muokkasin tätä just eilen ja tänäänkin vielä. Niin. Eli minkä takia pitäisi käyttää? No toki niistä saa todella hienoja makuja, kun rupeaa kokeilemaan. Esimerkiksi siankärsämä on aika pikantti, hyvinkin erikoinen, aika voimakaskin, että se ei välttämättä ole hyvä, jos laittaa liikaa, mutta sopii kaikkiin keittoihin. Ja sitten ne on kuitupitoisia ja vähärasvaisia. Ja ihan nyt jo keväällä alkaa tulla niitä kerukelpoisia yrttejä. Sieltä vuohenputki tulee tosi aikaisin, voikukanlehdet, poimulehti, nokkosta näkyy nyt jo siellä. Ihania niitä sitkeitä herkkukasveja nousee jo nyt. Ja täällä voi kyllä hankkia lisätulojakin, että jos haluaa keruukoulutusta käydä läpi, niin sais niitä myytyä. Ravintolatkin nostaa aika hyvin nykyään. Joo. No mitä se fytoterapia sitten on? Että toki ravinnoksi käy usein samat yrtit käy tähän fytolääkintään kuin ravinnoksikin. Eli se on ennaltaehkäisevää. Eli kun käytetään niitä, niin sitten elimistö alkaa parantaa itse itseensä. Monet lisää valkosolujen tuotantoa tai punasolujen tuotantoa ja vaikuttaa antiviraalisesti, eli viruksiin. Eli teho on sillä lailla heikompi, että se ei ole mikään ihmelääke, niin kuin joku purana vie heti päänsäryn, vaan se on sitten vähän pidempiaikainen juttu. Ja edelleenkin niin noin 1/4 lääkkeistä on luonnosta kotoisin, eli lääkevalmistuksessa 25% on sitä, että se on luonnosta löydetty lääkeaine siellä pohjalla. Paljon on kasveja, siis niitähän on ihan hirveästi. Että Suomessa käytetään ehkä 200 kasvia tällainen rohdoksi ja ravinnoksi, 100 kasvia ehkä pelkästään ravinnoksi. Mutta sitten on tosi voimakkaita, jotka on yleensä apteekkilääkkeitäkin, puolivahvoja ja mietoja. Että vain annos tekee myrkyn. Siellä on tosi myrkyllisiäkin, että on tämmöinen myrkkykatko ja myrkkykeiso, joihin on Lempäälässä oli muutama vuosi sitten kuollut joku lapsi siihen. Ottapas nyt, kun mä en muista aina, onko se myrkkykeiso, joka elää ihan rantavesissä, siellä oikein vedessä oikeastaan, niin se leviää pikkuhiljaa sinne niityille. Niitä lehmiä on kuollut siihen, koska se haisee hyvältä ja se juuri maistuu ihan hyvältä. Ja joku lapsi oli Lempäälässä sitä syönyt ja kuollut semmoiseen, että kyllä niitä on ikäviäkin. Noita kasveja. Mennään eteenpäin. Tuommoiseen törmäsi Herpasentri ja kakkoshanke Kiuruvedellä, niin siellä on nyt toukokuussa luonnonyrtti keruupoiminta koulutus. Että jos jotain nyt rupeaa kiinnostamaan, Kiuruvesi taitaa olla tässä vähän kaukana, mutta paljon häntä koulutuksia on. Sitten tuli tämä... Milloin se koulutus on? Onko se niin kuin sillä joku, että jatkuva vai onko se joku viikonloppu? Se oli muutaman päivän, mutta se oli joku
ihan pari-kolme päivää, varmaankin viikonloppu. Muuallakin niin voi tulla niin kuin. Kyllä mä uskon, koska se oli ihan tämmöinen hanke. Mm. Minusta se oli EU-hanke vielä. Kannattaa kysellä. Ja niin, tämmöinen uusi elintarvikeasetus on tullut, että niitä yrttejä, mitä Suomessa on käytetty pitkään ja tiedetään, että niillä on tietty teho, niin saa käyttää edelleen, mutta sitten useimmat niistä on semmoisia, mitkä ikävä kyllä pitäisi tutkia. Tutkimuksia tehtäisiin kovasti. Mulla on tuolla muuten semmoinen kirjakin, mikä on tuon Yvonne Holm ja Raimo, professori, joka on just jäänyt eläkkeelle, jotka on perehtynyt näihin kasveihin. Ja he on tehnyt paljon tutkimuksia ja aivan ihania. Siitä on kirjoitettu kirjoja, että on niin kuin tutkimusta olemassa, mutta kun ei löydy rahoittajia, niin lääketehtaat rahoittaa tietenkin sitä lääketoimintaa, mutta eihän ne halua rahoittaa tällaista, joka veisi niiltä sitten leivän suusta. Olisi kysymys. Joo. Niin, tämä käyttöhistorian toteaminen, niin viittasitko tuossa äskeisellä kommentilla just siihen, että kuka määrittelee, mikä on todettavissa oleva käyttöhistoria? Niin, se on hyvä kysymys, että kuka sen todentaa, koska onhan meillä Suomessakin vanha kanssa käyttänyt paljon tiettyjä yrttejä. Niin, jos ajattelee, sanotaan historiallisia lähteitä, joita on olemassa, joo. Riittääkö se ilmeisesti? Jos on pitkään käytetty ja mä en oikein tiedä. Mies Markku eteenpäin, mä luulen, että siellä lukee, okay. Ei ollut vielä tässä slaidissa, siellä oli mainittu muutama, mitkä on luvanvaraisesti kerättävissä elintarvikkeeksi. Joo. Niitä ei ole. Mm-hmm. Onko ne siinä? No siinä ne on. Joo. Elintarvikekäyttöön on vain noi suositeltu. Että niitähän on aika vähän. No tosiaan. Niin. Siis eikö koivulehtiä? Ei ole sitäkään tossa. Niin voisin. Onko siellä edes horsmaa? Ei siellä ole mitään. Ei, siellä on maitohorsmaakaan, joka on kuitenkin kansanluvun. Varmasti paljon käytetty. Oliko se tuosta sanonta? Oli erilainen. En mä kai. Oliko siellä jotain semmoista, mistä tulisi kysymyksiä? Mm-hmm. Niin, sitten on lääkelainsäädäntö, joka on tiukka, ja taas lisäravinnelainsäädäntö on vähän löysempi. Joo, no sitten eteenpäin. No kosmetiikassa toki käytetään, ja sieltä löytyy siihenkin asetuksia. Tämä viime kesänä törmäsin pienillä markkinoilla Urjalassa semmoiseen naiseen, joka myi näitä, oli itse tehnyt aivan ihania kaikkia rasvoja ja jotain näitä yrttiaineita, niin sanottu, kun hän oli yrittäjänä ja oikein niitä yritti tuottaa, niin nämä asetukset oli niin kovat, että hän lopetti sen yrityksen ja myy torilla sen, mitä saa itse myydä tavallaan luvattomasti, niin se on sääli, että nämä on näin kovia nämä säädökset. No tässä on niitä, mitä me nyt käydään vähän läpi sitten. Mitkä on suurin osa varmaan hyvinkin tuttuja, mutta toki se tunnistaminen on aina, varsinkin näin alkukeväästä, vaikeeta. Esimerkiksi mä en ole ihan varmaan mesiangervosta. Markun pihalla oli semmoinen koristepuska, joka oli varmaankin angervo joku. Niin sen lehdet oli ihan samannäköisiä kuin mesiangervon. Kyllä me niitä popsittiin, mutta ei kuoltu. Huomasin vasta, kun se rupesi kukkiin, että jaa, ei tämä ollutkaan. Että näinkin voi käydä. Et kannattaa seurata, jos omalla pihalla tai lähiympäristössä on joku kasvi, niin seurata sen yhden vuoden ajan. Alusta loppuun se kasvu, kukinta ja katsoa ne tunnusmerkit niissä, että varmasti tietää, että se on oikein. Sitten eteenpäin. Miten se kerätään? Eli yleensä ennen kukintaa kerätään lehdet ja tosiaan mahdollisimman pian kuivumaan. Ja 35 astetta on se maksimilämpötila yleensä. Saunalauteet on mulla ainakin semmoinen suosikkipaikka, että siellä on aika hyvä ilmanvaihto ja se on pimeä paikka. Sitten voi laittaa vaikka saunan lämmityksen jälkeen siihen loppulämpöön, niin ne kuivaa vielä nopeammin. Ja sitten eteenpäin. Siellä. No tuosta kuivamisesta vielä, tai se tuleekin varmaan jo. Pakastaminen sopii tietyille yrteille, poimulehdellekin sopii hyvin. Useimmat kannattaa vähän freesata ensin, eli pieni kiehautus ensin ja sitten vaikka pilkkoon pakastimeen. Juuret tosiaan keväällä tai syksyllä. Ja sitten puhtaalta alueilta. Ja jos kerää niin kuin isompia määriä säilytykseen, niin pitäisi olla aurinkoisia päiviä siinä takana. Jos päivittäisen käyttöön ottaa aina, niin ei se sitten haittaa, jos nyt on ollut sateita, jos käyttää vähemmän. Mutta niin kuin isompina määrinä, jos on pitkään satanut, niin niihin alkaa kertyä nitriittejä. Ja, mutta että se on niin kuin paljon parempi laatuisia sitten. Minkä takia?
paljon satain aikana niitä. Älä kysy tommosia. En minä tiedä. Joo. Ilmeisesti maasta, niin maaperästä ilmeisesti alkaa juhten kautta, kun se kostuu oikein. Mm. Että mä en osaa sitä selittää sen. Voin kysyä toisen kysymyksen heti perään. Mm. Entäs jos kerran vaikka nokkosta, niin jos on semmoinen kohta, missä on paljon kulkee koiran ulkoiluttajia ohi, mm. niin että siinä on luultavasti tosi paljon, niin kun koirat käy sillä ulos tai enää, niin onko se, että siitä ei kannattaisi mm. ottaa? Että se kerää siitä ei kannattaisi ottaa, koska siinä on just se lanta, että se saattaa kehittää niitä nitriittejä enemmän. Joo. Vai nitraatteja, kumpien on ensi jatkaa, ja sitten ne muuttuu nitriiteiksi kehossa. Nitraatteja ei muuttuu kehosta nitriiteiksi. Joo. Joo, ei kannata semmoista paikoita, jos tietää, että on. Joo. Yksi välikysymys. Minusta yleisimmistä, niin voiko osa niistä syödä raakana? Voi. Kaikkia. Kaikkia. Joo. Okay. Se mitä välttämättä, se riippuu aina tuosta syötävyyttä, mutta ei joo, koko kesän voi syödä vaikka nokkosta tai... No niitäkin, käydään kohta paremmin läpi ne yltit, niin joo. Ja tota, noin nokkosen lehdenkin, kun sen ottaa käteen ja kietoo pieneksi lullaksi ja kostuttaa suun hyvin syljellä ja syö, niin voi syödä ihan suoraan, ettei se edes polta. Pitää olla märät limakalvot. Mä oon kokeillut, mä en ensin uskonut sitä, mutta kyllä se toimii. Tämä hiostaminen, mä ihan nopeasti vaan tästä ajattelin sanoa sen verran, että jotkut kasvit, niin niihin tulee paljon paremmat aromit, kun ne hiostetaan. Eli muun muassa vadelma on erittäin hyvä siihen. No mansikkakin on. Mäkin olen mansikan lehtiä kerännyt, niin ei ne oikein maistu miltään. Mä en ole niitä hiostanut. Eli se parantaa niiden sitä oikein makuelämystä. Eli se lehti murskataan tai puristellaan tai kaulitaan niin, että siitä tulee se kosteus sieltä lehdestä. Ja sitten annetaan lasipurkkiin, pidetään siellä muutama päivä lämpöisessä. Ja sitten ne otetaan sieltä pois ja levitetään kuivumaan. Niin kuin muutenkin levitettäisiin ja sitten tota, että tämä teille vaan tiedoksi, mä en siitä puhu sen enempää, mutta tota, parantaa kyllä paljon sitä aromia. No sitten kun meillä on niitä kuivattuja yrttejä, esimerkiksi nokkonen, mä saatan katkaista koko varren tai sitten vetää hanskalla niitä lehtiä sieltä ja laitan ne kuivumaan. Sitten kun ne on kuivat, niin ne kannattaa säilyä kokonaisina tai mahdollisimman isoina, koska silloin niissä säilyy se aromi paremmin. Mutta käytännössä on itse huomannut, että ei muutu käytetty, jos ne on siellä kauhean isona jossain tietyssä pussissa tai jossakin, niin ainakin osan on sitten puristanut tumman lasipurkkiin, mikä on keittiössä aina saatavilla. Saa sitä yrttiä helposti sieltä otettua. Puolikas ja yksi teelusikallinen kuivattua yrttiä per mukillinen suurin piirtein kiehuva vesi päälle. Ja jos on kovin herkkä vatsanen, niin kannattaa liottaa vaan tai hauduttaa vain 5 minuuttia, koska sitten siinä alkaa tulla parkkiaineita, kun liottaa pidempään. Että 5 minuuttia riittää ihan hyvin myöskin, jos tuntuu, että tulee jotakin oireita vatsaan. Tuleeko siinä 5 minuutissa sitten, että melkein pitää kastaa vaikutuksia vai onko se olla koko ajan se kuitenkin tehostuu? Parempi olisi se 15 minuuttia. Okay. Silloin tulisi kaikki tehoaineet paremmin. Joo. Mitä muuten niistä parkkiaineista muuten? Siis niin kuin, että, onks, tuleeko niistä se sellainen epämiellyttävä alue, sellainen vähän niin kuin, vai mistä, mitä joo, ne parkkiaineet niin on? Ilmeisesti parkkiaineista tulee, koska niin mä olen ajatellut, päätellyt, että kun, mitä nyt eilenkin luin vielä näitä uusia, että se on se, mikä aiheuttaa. Mitä ne niin kuin on? Onko tässä saksa sanoa siihen? En, joo, mutta niistä on tulee niin vielä, niistäkin tulee kohta joo, vielä. Niin, siis toi tee. Sitä samaa teetä, mitä te teette, niin voi käyttää myöskin jalkakylpyä. Jos te teette jonkun annoksen teetä, niin sitä voi laittaa sitä pohjaksi sinne jalkakylpyä kuuma vesi päälle. Sekin tulee kohta kyllä. Mut sitten uute. Eli mulla on tuolla purkkeja mukana. Katsotaan niitä vaikka hetken päästä. Niin missä on uutettua yrttiä, niin sillä saadaan säilyä se. Siis jotkut väittävät, että säilyy vaikka lopun elämän, ettei se ole vaan toi 5 vuotta, vaan saattaa säilyä tosi pitkäänkin nämä uutteet. Niin mä oon ajatellut, että semmoisia yrttejä, mitä ei ehkä ihan joka vuosi keräisi, niin mä oon niistä tehnyt uutteita. Ja jos tulee joku sairaus, niin voi hyvin käyttää sieltä. Vaikka nyt minttu uuten näin flunssassa, niin voisi laittaa veden sekaan tai höyryhengitykseen tai johonkin. Ja annostelu 15-20 tippaa 3-5 kertaa päivässä. Ja yleensä näitä uutteita kannattaa käyttää noin 2 viikon kuureina. Eli monilla yrteillä on kuitenkin sit myrkyllisiä vaikutuksia, jos kauhean pitkään käyttää. Ainoastaan ne mielet muun muassa... Nokkonen ja vadelma. Niitä voi käyttää pidempään ilman taukoa. Mutta että näissä kannattaa olla muissa yrteissä, että pitää 2 viikon kuurin, sitten vaikka 2 viikon tauko tai ainakin 1 viikon tauko ja sitten jatkaa, jos oireet jatkuu. Ja lapsille sitten voisi laittaa vielä tämän uuteen niin tämmöiseen lähes kiehuvaan veteen, jotta sitä lähtee alkoholi pois.
Ja tässä uutteessa on vielä, jos on, meillä on kuivattuja yrttejä, ja nyt mä just luin senkin vasta, että kuivatusta yrtistä itse asiassa saadaan paremmat tehoaineet kuin tuoreesta, niin silloin riittää tuo 40-60% alkoholi. Mutta jos on ihan tuoretta yrttiä, niin 80% olisi ihan hyvä, että Viro on hakemaan sitä sitten. Suomesta sitä ei saa. Ei taida saada. Saanko kysyä siitä kiehautuksesta äkkiä, että onko se sitten niinku, että se ei niinku mitenkään, just jos kaataa sen kiehuvan veden siihen päälle, niin se ei mitenkään niinku laimenna sitä muuta vaikutusta? Koska, ei, ei pitäisi, koska se on niin lyhytaikainen. Niin, että se vaan niinku. Ja kylvyystä imeytyy vaihtelevasti eri yrteistä. Sitä ei oikein ole pystytty todetaan, kuinka paljon sieltä. Mutta esimerkiksi mun murrosikäinen, niin ei hän suostu syö ottaa suun kautta äiti hömpötysyrttejä, niin sitten se suostuu ottaa jalkakyvyn, niin mä saan sinne laitettua. Ja usein kyllä tuntuu, että se flunssaakin auttaa, kun heittää sinne kaikenlaisia yrttejä. Ja merisuolaa kannattaa tai jotain suolaa pistää sinne lisäksi. Joo, sitten. No vastustuskyvyn lisäämistä. Eli kannattaa tietenkin, tai oikeastaan yrttilääkintä onkin sitä, että ennaltaehkäistään sairauksien tuloa. Niin, esimerkiksi toi auringonhattu, siankärsämö, kehäkukka, kamomilla takia ne orekaano on semmosia, joissa on, jotka nostaa vastustuskykyä. Ja suomalaisista yrteistä mä haluan, että teille tänään jää mieleen kolme. Kolme tärkeintä on nokkonen, voikukka, siankärsämö. Ne on semmoisia, jotka puhdistaa elimistöä ja nostaa vastustuskykyä. Ja tosi helppo löytää, ja niitä on paljon tarjolla. Eli tietysti se ennalta ehkä se on myöskin tuo ruokavalio, että muutenkin eläisi terveellisesti, liikkuu riittävästi, lepää riittävästi ja juo tarpeeksi vettä. Ja stressitekijäthän on suurin sairauksien syy meillä, ja itse asiassa ummetus. Eli suoliston kautta lähtee monet sairaudet liikkeelle. Jos meillä kaikki kuonaineet pysähtyy tänne paksusuoleen ja lähtee sieltä imeytymään takaisin elimistöön, niin se on huono juttu. Eli jos jotain sairastaa, sairastuu, kannattaa miettiä, miten suolisto toimii ja ruveta sitä hoitaa. Kehäkukka on muuten ja kamomilla erinomaisen hyvät vatsalle. Ihan siis semmoisenaan teenä tai sitten niinä uutteina. Kamomilla uutet tippui ja mulla oli Intiassakin matkalla mukana ja ei tullut kyllä minkälaista mahatautta. Aina kun vähän tuntui, niin otettiin niitä ja sitten jotain homeopaattisia, mutta se on tosi hyvä. Vilustumiseen flunssaan. Täällä on teille tosi tuttuja ja vanhan kansan juttuja, sipulit ja mullakin oli lapsilla, kun niille meinasi tulla korvatulehduksia, niin tuossa sideharsossa valkosipuli ja sipulia pilkottuna ja sitten ypärämyssyn alle, sellaisia avaruusolioita, niin tosi monesti meni ohi, että oli, ei paljon antibiootteja tarvittu. Piparijuuri on hyvä, joka pistää myös vauhtia. Ja sitten no, musta viinimaaria, krassi, aurinkohattu, sinältä samojakin. Ratamohan on hirveän hyvä, se vanha haavalehti, siitä tulee myöhemmin. Kerkät, kuusen ja männyn kerkät. Tässä tulee kohta keväällä. Niitäkään ei saa poimia ilman maanomistajan lupaa. Että kannattaa kysyä lupa. Ja lehmus on hyvä flunssaan. Mielellään metsälehmus, mutta mullakin on puutarhalehmuksia pihassa, niin mä oon kyllä niitä kukkia ihan kerännyt ja käyttänyt. Pajupuori ja mesiangervo. Niin niissä on asteriinijohdannaista. Ja se auttaa kipuihin ja kuumeeseen. Eli pajupuorikin kerätään näin keväällä, tai sitten kun keväällä se olisi paras kerätä. Syksylläkin varmaan se kävi, muistaakseni, mutta keväällä mieluummin. Silloin se lähtee hyvin irti. Mesiangervoa sitten, kun se kukkii, niin saadaan rohdokseksi kerättyä. Se on se ihanan tuoksu, ja siitä on kuvasta tulossa. Joo, rauhoittavia kamomilla, kuisma, kauran, perso, humala, sitruuna, melissa. Valkuaista kannattaa vähentää silloin, kun on flunssassa. Ja ne jalkakylvyt, niin ne on yllättävän tehokkaita. Flunssan ihan alkuvaiheessa, jos pääsee ottaa jalkakylviä, pistää sinne sitten jotain vaikka nokkosta, siankärsämöä ja jotain, mitä noista nyt voisi olla kotona. Niin, ja ihan noita mausteyrttejä, timjamia, no höyryhengityksenä tosi hyvät, kaikki mitkä sillä menee voimakkaasti tuonne mintut. Ja kerkät, kerkkääkin on laittanut jalkakylpyihinkin. Kysymys. Joo. Pajunkuorta voi käyttää parkituksessa, ja sitten tiedän omista hommistani, että monet näistä kasviparkitusaineista on niin sanotusti jumoavia, eli adstringoivia, niillä saattaa jotain tämmöisiä antibakteerisia vaikutuksia, kun nehän osittain parkkihapot myös taistelee niin kuin puussa ulkoisia taudin aiheuttajia vastaan.
Mm. Osaatko sä niin esimerkiksi pajunkuoresta sanoa niin ulkoisesti vaikka johonkin iholle tai hien tai suuhygienia tai muuta? Onko siinä niin jotain? Se on erittäin hyvä esimerkiksi, jos on polvi, jotain nivelkipuja, niin keittää sitä pajunkuorta. Kuoria pitää yleensä keittää pitkään, samoin kuin juuria. Niin sitten keittää sitä aikansa, sinne voi laittaa sekaan esimerkiksi mesiangervookin, jos haluaa, tai jotain näistä muista, jotka vilkastuttaa ulkoista verenkiertoa, ihan vaikka nokkostakin, tai siankärsämöä. Ja sitten kastaa sinne pyyheliinan ja laittaa sen siihen polven päälle, ja sitten vaikka vielä lämpökaurapussin tai jonkun siihen muovin väliin, ja sitten kaurapussia antaa olla. Mä äidille kokeilin sitä, ja se tehosi tosi hyvin siihen polvikipuun ja turvotuksiin. Ja tämmöisiin. Monethan näistä on just semmoisia, että voisi hyvinkin purskutella, just niin kuin pajunkuoriuutteellakin voisi kokeilla purskuttaa, jos on ienvaivoja tai nielussa, mutta ehkä toi kehäkukka voisi olla siihen parempi, joka on limakalvoille tosi hyvä, tai kamomilla, jossa on myöskin niitä antiviraalisia ja limakalvoille hyviä aineita. Lasiankersämö mukana tai kuvana? On kuvana, on kuvana. Joo, on puoli sitten. Okei, no niin, sitten nokkonen mennään eteen. Vielä kysymyksiä tästä äskeisestä, että kun siinä oli niin monta kasvia, niin kuin, vaikka siinä antibioottisessa kohdassa, että miten sitten jos haluaa käyttää niin jotain niistä kasveista, niin sillä tavalla, että minkä se nyt niistä sillä valkkaa tavallaan, että se nyt kaikki ei kuitenkaan voi vetää, vai onko ne niin pieniä ne ainepitoisuudet, että kannattaa vaan vetää kaikki tai... No mä oon kyllä tehnyt, jos on oikein selkeästi vaikka flunssa tulossa, niin oon ottanut sillä, että mä oon laittanut sitä eri yrttejä sinne teekannun pohjalle ja kaatanut veden päälle ja ihan sitä käyttänyt. Mitä sattuu? Kyllä mä oon laittanut, joo, koska niitä käytetään sitten vaan se tietty aika, että ei kovin pitkäaikaisesti. Et voi laittaa, mutta kaikkeinhan ei läheskään aina tietysti ole kotona, että eikä saatavillakaan. Niin mutta mä oon kyllä tehnyt aikalaisia sekoituksia, kaiken näköisiä niistä. No, tämä on sitten todella rakas, ihana yltti, jota ihmiset vihaa ja kiskoo nurkistaan pois. Et se tässä oli hassua tässä opiskelussa, kun huomasi, että ihanaa, että nämä on niin... Kaikki on pihassa ja niitä on yrittänyt aikaisemmin joskus pois, mutta nyt niitä vaalittiin vaan. Eli vähän niin kuin yrtti joka vaivaan oikeastaan tämä 2012 rohdoskasvi. Minulla olisi ollut niitä nokkosesta semmoisia. Teitä sun niin vähän, että olisi riittänytkin. No, siis sisältää vaikka mitä kivennäisaineita ja vitamiineja. Tuossa on vain osa niistä. Netistä löydätte kyllä tosi hyvin, koska tämä on ollut se vuoden rohdoskasvi, niin siitähän on paljon tietoa. Ja tämä on semmoinen mieto tosi, että tätä voi käyttää aika lailla ympäri vuoden. Tietysti mä pitäisin ehkä, jos ihan koko ajan joka päivä käyttäisin, pitäisin ehkä jossain kohtaa pienen tauon kaikissa yrteissä ja kaikissa lääkkeissä ja vitamiineissakin. Mutta nyt kun se alkaa nousta maasta, niin ihan ne nuoret lehdet on kaikista parhaita. Sieltä vaan riipimään niitä. Ja mielellään tietysti kasvit kerätään sillä, että katkaisisi koko kasvin, ainakin maitohorsmassa, ettei repisi vaan niitä lehtiä, koska se on vähän niin kuin sitä luonnon semmoista etiikkaa, ettei nyt jättä sitä pelkkää ruotia sinne raukkaa kuivumaan. Vaan Sitten kun nokkonen siementää siellä loppukesästä, niin ne siemenethän on erinomainen ääreisverenkierron parantaja. Niin mä oon itse tehnyt yrttiuutetta niistä. Ne olisi hyvä ensin vaikka kuivata ja sitten huhmarilla muskata, sitten se viina päälle niin, että se peittyy. Ja pari viikkoa, 2-4 viikkoa pidetään siinä uutteessa ja sitten voi siivilöidä pois. Mut se ei haittaa, vaikka ne jäisi sinne viinaankin, koska ei se homehdy, kun se on niin vahvaa kuitenkin. Kyllähän kaikki miehet nyt huomasivat. Niin, se on sitten potenssilääke ja aivoverenkierrolle. Et jos on muistihäiriöitäkin, niin se on ehdottoman hyvä. Pistää verenkiertoa liikkeelle. Tai jos on sitten diabeettista, niin monestihan silloin jaloissa verenkierto on erityisen huono. Ja sitä voisi käyttää myöskin ulkoisena hauteena jaloillekin, jos on diabeetikko ja on oikein sit tosi huono. Monillahan jopa amputoidaan varpaita ja jalkoja. Okei, mistäs me jäätiin? Mees vielä vähän takaisin. Mä luen sen verran, että onko jotain. Viherjauheeksi. Mulla on tuolla yksi viherjauhekin sekoitus mukana. Avaan eteenpäin. Kansanlääkinnässä on käytetty tosi moneen verenpuhdistus, nivelkivut, keripekki. Ja jopa matolääkkeenäkin. Eli tässä on niin paljon rautaa, 7 kertaa enemmän kuin pinaatissa. Eli se on sitten anemiassakin hyvä. Lisää punasolujen muodostumista. Ja useimmat nämä niin kuin lääkkeenä nämä yrtit, ne lisää
virtsahappojen ja virtsan niin kuin tämmöistä eritystoimintaa, nesteet ja hikoilua ja tämmöistä, että sitä kautta ne kuona-aine poistuu. Joskus kun mulla oli ummetusta, ei ole kauan aikaa, kun oli jotakin omituista, että mä en ole muistanut juoda, ja sitten mä söin annokseen semmoista nokkoskeittoa, niin kyllä toimii, että kannattaa kyllä kokeilla sitä siihen. Huomaa, että yritet tekee paljon. Vetää raskasmetalleja ruoansulatuskanavasta, jos on vaikka semmoinen työmaalari tai joku, missä tulee liuuttimia, niin kannattaa tietenkin käyttää paljon nokkosta. Naisten vaivoihin ja miesten eturauhaselle yskää hiusten lähtöön ja tuohon hilseeseen, niin kannattaa käyttää ulkoisena tämmöisenä huuhteluvetenä. Se voi värjätä hiuksia vähän vihreiksi sitten, jos käyttää paljon, mutta se on tosi hyvä tälle hiuspohjalle. Samoin kuin koivunlehtikin. Eli iholle hyvä. Ja värjäykseen käy kanssa. Ja se kankaana niitä varsia on käytetty. Niistä on kudottu ihan kangasta, se on todella tiukkaa. Purjeita on tehty joskus niistä. Joo, mennään eteenpäin, että keritään. Sitten lannoitteena kasveille. Lannoitteena niin, että pannaan nokkosen varsia lehtineen tai lehtiä sankoon sinne vesi päälle. Annetaan hautua vaikka pihalla kesällä 2-3 päivää niin, että se menee ihan mössöksi lehti. Ja sitten sieltä otetaan pieni määrä pohjalle ja kastelukannuun vettä lisää. Se on tosi voimakasta, se voi tappaa kasvi, jos laittaa suoraan. Niin sillä voi lannoittaa. Ja sitten tuhohyönteisten torjuntaa niin, että sitä on vain yksi päivä liotettu ja sitten ruiskuttaa sitä vettä noihin. Joo. Siemeniä, tuossa on siemenet ja joo, ulkoisesti voi haittaa alkeisiä. Aina kun ottaa uuden yrtin käyttöön, niin varovasti aloittaa, että huomaa tuleeko alkeisiä aineita vai eikö. Sitten eteenpäin. Tämä ihana voikukka. Tässä on nyt tämmöinen hyvin sahalaitainen lehti, eli mieluummin kun keräätte ravinnoksi, niin semmoisia hyvin pyöreä. Niitä on ihan erilaisia, kun katsotte. Yhden neliön alueella voi olla monta eri lajia voikukkaa. Ja ihan käy tääkin, mutta tää on vaan voimakkaamman makuinen. Tässä maistuu ne karvasaineet tosi voimakkaalle. Ja se pyöreä lehti, ne on taas mieto. Eli ihan huomaatte kyllä eron, kun maistelette keväällä. Ympäri maailmaa se on levinnyt sinun kanssa, varsinkin toi karoteeni AA-vitamiinin, siitä saisi silmille hyvää. Ja elimistöhän käyttää näistä kasveista sen verran, kun se tarvii. Eli jos otetaan A-vitamiinia purkista, siitä voidaan saada yliannostus. Mutta näistä ei periaatteessa voi saada, koska elimistö ottaa niistä vain sen, mitä se voi hyötykäyttää. Suoraan salatteihin, dippeihin. Ja nämä on aivan ihan niin kuin niihin alkaa tottua niihin makuihin. Kukista on tehnyt viiniä, kerran oli todella hyvää viiniä. Juuria on käytetty kahvikorvikkeena ja sitten on pakastettuna tosiaan se kiehautuksen jälkeen. Ja tässä sitten, laitaisi vielä eteenpäin, tuleeko sieltä? Joo, voi kukka viini maistuu. Hyvältä, niin kuin viini, mutta se on semmoinen, mun mielestä oli aika makea. Tietysti riippuu paljon, kun laittaa sokeria, mutta en mä tiedä, se oli todella hyvää. Mutta siinä oli kauhean homma, kun piti ottaa kukista se vihreä osa pois. Ja ne keltaiset vaan sinne viiniin. Se oli aika iso urakka. Tämä puhdistaa maksaa. Eli nyt kun kevät tulee, niin otatte 2 viikon jakson ja syötte joka päivä 10-15 lehteä. Semmoisia pyöreitä, hyviä, herkullisia lehtiä. Ja ekan kerran kun mä tein sen, niin mulla rupesi iho kukkia. Eli rupesi tulemaan kuona-aineet läpi, kauheita finnejä ja muuta. Että se todella puhdistaa maksaa. Se on hyvä semmoinen kuuri ottaa. Tämä on myös sama, että liuuttimien kanssa työskenteleville kävisi hyvin tämä. Onko tämmöinen puhdistuskuuri, niin jos imettää, niin onko tämmöinen puhdistuskuuri niin siinä mielessä lapselle, kun monia puhdistuskuuria ei suositella? Ei kannata imetysaikana, joo, eikä raskausaikana, koska joo, silloin kun ne kuona-aineet lähtee, niin sitä tulee myöskin sinne rintamaitoon. Joo. Et voit käyttää toki voi kukkaa sillain, niin kuin säännöllisesti vähän vähemmän koko kesän ajan, ettei mitään kauhean voimakasta. Aloitat varovasti ja jos imetät. Ja alussa kun syö, niin kun ottaa sen ruoteen pois sitten. Niin, se keskiruode, joo. Joka isommissa lehdissä ainakin. Joskus näkee aivan mahtavia semmosia. Oh, ihania. En tiedä, miksi ne kasvaa välillä niin. Joo, veren ohentamiseen, lihasjännityksiin. Tämä on myöskin ulkoisesti tosiaan niin semmoisiin lihaskipuihin hauteen on hyvä. Et jos tekee jonkun hauteen vaikka lihaskivuille, niin siihen voisi olla just se sijankärsämö ja
sitten se pajunvuori tai mesiangia, kun on kuitenkin eri aikaa vuodesta. Ja sitten mä laittaisin ehkä jotain minttuakin tai näitä timjamisalvia, joku semmoinen, mikä sitä verenkiertoa lisää. Et useinhan nämä hauteet perustuu siihen, että se pintaverenkierto lisääntyy, jolloin se alkaa vetää sieltä sit niitä kuona-aineita pois ja se kipu sillä hellittää. Joo, mielellään ennen kukintaa lehdet, mutta mä oon syönyt ihan koko kesän kyllä. Mutta maku voimistuu loppukesää kohden, mutta sitten kun siihen on jo tottunut, niin se ei haittaa sen, että menee kyllä. Joo, erityisesti maksaa se puhdistaa. 10 minuuttia. Okei, hyvä. Poimulehti. Tunnetteko tämän poimulehden? Se kasvaa ensin semmoisena pienenä suppuna ja sitten leviää tommoseksi. Aivan mahtavan makuinen, ihana salaattiin suoraan. Ja sitten täällä on samat vaikutukset kuin tuolla piharatamolla, eli antiseptinen. Kaikkiin tulehduksiin, jos tulee haava tai joku nirhauma, niin kannattaa ottaa poimulehteä ja sitä ensin vaikka hieroa tai jollain lihanujalla hakata, että saa sitä mehut irti ja sitten siihen ihottumalle tai asfalttiihottumalle tai johonkin, niin sitä. Tuolla on puhuttu, että olisi kastepisara tuolla sisällä, mutta se on oikeasti sen kasvin tuottamaa elämän eliksiiriä, ikuisen elämän. Nuoruuden salaisuus. Joo, mennään vaan eteenpäin. Kuulemma, kun sen pisaran juo, niin sitten muuttuu neitsyiksi. Oo! Siitäkö se yhtuu? Sulla toi kasvaa äsken. Mitä? Sulla auilla toi puimulehti kasvaa. Kerikka kasvihan soittu tuolla missä vaan joutumailla ja pihoilla, jos ei... Välillä kun sitä etsii, niin ei löydä mistään, mutta mullakin on pihassa semmoinen niittyaulu, että mä oon suojellut yhden, mitä niitetään vaan viikatteella loppukesästä kerran, niin siellä sitä on tosi tosi paljon. Sitten kun sen antaa kukkia ja levitä, niin mut pihoita usein kyllä löytää. Mutta oon oikein etsimällä etsinyt jostain, kun ei ole tuntenut paikkoja, niin sitten ei sitä aina löydäkään. Mutta se on kyllä helppo tunnistaa sitten ja siihen tulee sitten kukka aika ampu, tai sillä lailla keskellä kesää jo. Limakalvoja supistava, tulehduksia estävä, haavoja parantava. Hormoneille. Tämä on semmoinen naisten yppi erityisesti. Miehillä ei niin paljon hormonit heittele kuin naisilla. Mutta tämä on naisille ihan suositeltava. Ja sillä, että voi koko kesän kyllä käyttää, mutta loppukesästä sekin maistuu hyvin kitkerältä. Että onko kesä nyt salaatteihin käy. Kannattaa huivata. Ja munakkaisiin ja kaikki sitten käyttää. No nyt tulee se maitokorsma, renturuusu, joka on todella yleinen. Ja senkin sitten kun oppii tunnistamaan ennen kukintaa, niin silloin ennen kukintaa kannattaa kerätä ne lehdet. Ja tätä on sanottu, että tämä voisi olla semmoinen suomalainen vihreän teen perusaine. Että tätä voisi ihan kerätä semmoisen perusjuttuun, käyttää sitä vaikka useinkin ja sitten siihen lisätä jotain tiettyjä eri makuja, yrttejä, mitä haluaa. Mutta näissä on hyvin samoja. Tämäkin on suu- ja kurlausvetenä hyvä. Tyynyn täytteen on haivenia käytetty joskus. Villivihanneksena ennen kukintaa. Sehän on aika pienenä, ihan koko kasvi voi ottaa sen versonkin sitten, kun vaan oppii tunteen, että mikä se siellä on. Mitä seuraa sen ensimmäisen vuoden. Tämä on aika voimakas makunen. Mä otin pakastimesta kerran semmoisen rasiallisen nokkosen kanssa ja se oli kyllä niin voimakas. Oli meidän kihlajaiset vielä. Sitä ei kyllä moni syönyt kovin paljon. Tuli onneksi lohikeittoa lisäksi. Mutta sopii moneen maustamiseen. Ja kuivaaminen tekee siitä mausteen tai yrtin. Et muutenhan se on ihan tämmöinen horta, eli syötävä. Joo, eteenpäin. Siankärsämä on tässä. Eli siinä on tuommoinen hyvin pieni terttu, pienen pieniä kukkia. Sillä on vähän näköiskasvi semmoinen, missä on aika harvassa niitä kukkia, minkä nimen mä en muista. Mutta täällä on tuommoiset hyvin harsomaiset lehdet, että niillä on mun mielestä erilaiset lehdet. Ja se ottaa muuten siitäkin kuva tonne. Eli se on tämän näköinen siellä ihan pienenä. Ja se, mullakin on pihassa joku muu kasvi, joka vaikuttaa. Siis se on toi, mistä tulee se valkoinen kukka, päivän kakkaran näköinen. Niin sillä on hyvin samanoloiset lehdet. Mutta se maistaa kyllä, että kun... Saunakukka vai? Joo. Saunakukka on kans syönyt joskus. Mutta se on maistunut tätä siankärsämyä. Joo, mutta se on jotenkin paljon hennompi ja vähän rehevämpi lehti siinä saunakukassa, kun tämä on taas semmoinen pikkuinen. Tämä riippuu tietysti, missä se kasvaa. Kyllä se kasvaa esimerkiksi ujien reunamilla ja sitten muissa kosteikkojen reuna-alueilla. On. Sitä löytää paljon kyllä teitten varsilta. Eikö saunakukka on enemmän niin kuin kamomillan näköinen? On, joo.
Mutta ennen kukintaa sen lehdet on samanolosia kuin tämän. Joo. Semmoinen tillimäinen vähän. Niin on. Joo. Hyvin semmoinen pehmeä. Tämä on kansanlääkinnän tunnetuin ihmerohto. Lähinnä niin kuin veren tyrehdyttämiseen. Että kätilörohtoja on ollut tämä siankärsämö. Että kun äiti on joudut siankärsämöteitä raskauden aikana, niin se vähentää verenvuotoja synnytyksessä. Ja nokkonen oli sitten se, joka paransi anemiaa. Ja vadelmaa sitten käytettiin, se tehostaa näitä lantion lihasten ja limakalvojen toimintaa. Pikantti maku on todella hirveä se maku siis välillä, kun loppukesästä maistatte. Ja salaattiin käy nyt suoraan näin keväällä. Puhdistaa, todella hyvä immuunivasteen nostaja. Eli se nokkonen, voikukka ja siankärsämö. Nämä kolme kun muistat. Jos te nokkosen ja voikukan kaikki tuntee varmasti, jos ei tunne, niin kokeile polttaako. Mutta ja jos sekoittaa sen nokkosen siihen valkopeippiin, joka on hyvin saman näköinen, mutta siihen tulee valkoinen kukka, ja joka ei polta, nokkosessa on taas lila kukka, niin sekään ei haittaa, se on ihan syötävä rohto kanssa. Se on ihan saman näköinen lehti kuin nokkosessa, mutta vähän vaaleampi. Salaattiin rohdoksi, ja sitten kun siemenet tulee, niin vähän ennen kuin ne siemenet on ihan ruskeita, niin kannattaa siellä pikkasen vihertävänä vielä kerätä. Moniin suolistovaivoihin on monet näistä, muun muassa tämä on erittäin hyvä, jos tulee mahavaivoja. Suonikohjuhi voisi käyttää hauteenakin, mutta tietysti aina sisäisesti myöskin. Joo, sitten eteenpäin. Tämä tehostaa nimenomaan valkoisten verisuonien toimintaa, joka on siis se, mikä jos tulee joku tulehdus jonnekin, niin siellä lisääntyy aina ne valkoiset verisuonet. Ja hormonitoiminnan tasapainottaa myöskin. Höyryhengityksenä tämä on myöskin hyvä. Keuhkoille hyvä aine. Ja aamupäivän aikana nämä useat yrtit lisää sitä tosiaan virtsan eritystä, niin sitten ei tarvitse syödä juosta vessassa, kun juo enemmän aamupäivän aikana. Ja tässäkin kannattaa pitää tauot, että parin viikon kuuri, korkeintaan kolme ja sitten tauko. Ja sitten vihannessato lisää viljelyssä. Sen luin jostain, että jos vaikka viljelee jotain, olikohan se porkkana, niin sen viereen kun laittaa sian kärsämyä aina, niin se tehostaisi sen porkkanan kasvua. Sitten eteenpäin. Piharatama. Tunnetteko se tämän? Tämä on sillain, noi lehtiruoteet menee ihan alhaalta ylös asti. Silläkin on vähän näköislajeja puutarhassa semmoisia kukkia, mutta sen erottaa siitä, että se tuo ruode menee todella ihan tuonne kärkeen asti. Taipuu ihan tuonne pitkälle. Ja sitten kun sen näkee kukkivan, niin tietää mikä se on. Ja tämä on yleensä siellä, missä valkoinen ihminen on tallannut, eli kaikilla poluilla, saunapoluilla kanssa usein löytää keskeltä nurmikkoa. Mahtavan makuinen suoraan syötynä, nyt keväälläkin heti kun niitä vaan tulee. Ja tuon piharatamon siemenissä on nyt sitä ainetta nyt on iski, joka vaikuttaa vatsan toimintaan. Mä sanon sen kohta, että mä muistan, mutta noita siemeniä kannattaa myöskin kerätä. Ja niitähän voisi siementää vähän kotipihallekin lisätä sillä lailla, mutta mä oon ihan kerännyt niitä siemeniä kuivannut ja pannaan aamupuuroon sitä eteenpäin. Tosi hyvä villivihannes. Aina kun tulee joku flunssan alku, niin mä panen tätä ratamoa myöskin siihen teeheni. Tai jos on mahakipuja tai mitä tahansa semmoista, niin tämä on hyvä siihen. Se on kuitenkin miedonmakuinen. Ja tätä vanha kansa todella käytti paljon haavoihin, että aina kun joku sai haavan, niin sitä laitettiin. Samoin kuin se poimulehti oli siihen, mutta tämä ratamo on erityisen tunnettu siitä. Silmähauteeksi käytetään hyvin, samoin kuin kamomilla. Jos tulee silmätulehdus, niin kannattaa hauduttaa ihan vaikka K-kaupan kamomilla tee tai kastaa sinne talouspaperia ja pistää silmän päälle. On mennyt ohi. Ei aina toki mene, että sitten täytyy mennä lääkäriin, jos ei mene. Joo, kasvonaamioinakin toi oli hyvä. No sitten puna- ja valkoapila. Tässä on nyt lähinnä puna-apilasta, mutta molemmat käy syötäväksi suoraan ne kukat. Niissähän on se makea semmoinen siellä imupillin päässä. Tosi hyvän makuisia. Eteenpäin. Edelleenkin taas limaa irrottava, virtsanen eritystä lisäävä, desinfioiva. Ehkä näillä on hirveän paljon samoja aineita, vaikutuksia. Joo, kihtiin ja reumaan on tosi monet näistä myöskin. Koivusta sen verran, että
että se keruuhan oli tosiaan kanssa luonvarasta. Jos on elävä, jos on just kaadettu puu jossain, niin siitä yleensä saa poimia. Mutta ei kasvavasta puusta ilman lupaa omalta maalta toki saa. Mahla rupeaa jo juoksemaan. On naapuri jo saanut mahlaa ammaista, mutta tämän vuotista se on tosi hyvää. Mä kysyin mahlasta. Tiedätkö, että kuinka iso sen puun pitää olla, että se kestää sen mahlan keruun? Että voiko se kuolla siihen paraareen? Mä en tiedä sitä, mutta kyllähän ne aina siitä vähän kärsii. Joo. Et kun, kyllähän se jo pienessä puussa virtaa toki sen mahla, mutta tietääkö joku muu siitä mitään? Kun nytkin on kaadettu meiltä koivuja, niin kyllä sen näkee aina, jos mä oon tehnyt johonkin mahlareijän, niin se tekee semmoisen pitkän kuivan osan sinne rungon sisään, että kyllähän se sitä aina vähän viottaa. Et mä oon sitten pyrkinyt ottaa semmoisia vanhempia koivuja, mitä mä oon ajatellut, että voit kaataa ehkä muutaman vuoden päästä. Koivuhan on sillain kuitenkin sellainen nuori puu, taikka pari 30 60 vuotta. Siis semmoinen, ei se mikään mänti ole. Aika kuusi, mitään 1000 vuotta ei ole kuitenkaan. Niin se on semmoinen. Ettei silloin. Nyt olisi tommoinen, ei nyt ihan yhden kesän kasvi, mutta siinä lähellä. Niin, että kasvaa nopeasti. Niin. Siinä on sellainen feminiinisyys ja nuoruus. Niin on, Suomen tämmöinen kansalliskasvi. Suomineito. Oli suojelunut ihmisiä. Eli voi ihan rauhassa porata ja se tiedä. Mahlava. Koivun tuhkaahan on käytetty syöpälääkkeenä. Sekin on hyvä puhdistaja, että jos tulee. Mäkin olen tuhkaa tehnyt, mä laitoin yhteen teeainekseen sitä, mutta se oli niin vahvaa, että on vähän jäänyt juomatta eteenpäin. Ja tässä on se mesiaanero. Eli siinä on tuo valkoinen ihana tupsukukka, joka sitten kun se lähtee kypsyy oikein ja lähtee leviämään, niin se on. Mutta ihanan tuoksunen, tuoksupusseihin hyvä ja tämmöisillä tuoreilla, eli vähän kosteilla paikoilla kasvaa. Ja siinä on nyt sitä asperiinijohdannaista, eli se auttaa särkyihin ja kuumeeseen. Mutta sitten tosiaan, jos on allergia asperiinille, niin ei kannata käyttää. Mausteina on käytetty monessa maassa eri juomia, muun muassa olueeseen. Juurta en ole itse käyttänyt. Rentoukkaa ja poistaa tosiaan kipuja. Sitten eteenpäin. Sitten se vadelma, mille tosiaan kävisi se hiostaminen hyvin, että siitä tulisi hyvät maut. Mutta tämä on semmoinen, ja se eteenpäin vie, se tulee olemaan vaikutuksia vielä lisää, koska tämä on se naisten niin kuin kohdun ja tämän alavatsan alueen lihaksistolle ja limakalulle tosi hyvä, että sitäkin voisi raskausaikana käyttää, mutta ei ihan alkuraskaudesta, koska se supistaa kohtua. Kurlauksessa sekin on hyvä. No sitten tämä vuohenputki. Tämähän on aivan mahtava salaattirohto. Ja sitä voi käyttää koko kesän, että kun se viikatteella vetää poikki, niin siitä aina rupeaa tulemaan uutta tuoretta. Mutta aina parempia kaikki nämä on keväällä aikaisin. Mut se on tämä keskeltä, mutta kello 8 vuonna. Okei, no sitten. Me tähän loppuun katsotaan, mitä siinä on. Tässä ei ole varmaan enää muuta kuin tämä. Ei juurikaan voi sekoittaa. Koiranputken voi sekoittaa niihin myrkkykasveihin, just siihen myrkkykeisoon, salaattilaimeenpäällä freisaukseen, mennään eteenpäin. Vuohenputki voi koko kesän kerätä, joo, mennään eteenpäin. Mutta sähän voit jatkaa vaikka kertomista tavallaan, jos läppärinäytöltä. Joo, niin voi. Vaan saa hyviä näkymään. Joo. Meidän vaan Markkusilla, katsotaan mitä tässä on. Pihatähtimö, eli vesikrassi. No sitten se onkin viimeinen. Täällä on. Puna-apila 2011. Tämä on kyllä viime vuoden, kun en ole jaksanut vaihtaa vuotta. Mä yleensä yritän käyttää ne vanhat pois ja sitten vaihtaa uudet aina tilalle. Mutta täällä on nyt puna-apila aika pienenä rouheena.